Morjesta taas kaikille. Tää video on tämmönen pika Minecraft-video, jonka kuvaan kännykällä kaverini Jussin kanssa. Hän pelaa ja nimesimme tämän ihmisen, no kerron koska se ei näy, Hitleriksi. Tuli semmonen älyväläys. Sellainen. No, mepä Jussi näyttää ne muut videot. Me ei näyttää ne muut. Laita vaan sinne sit se palikka. Missä se sun koira? Koira. Ei se oo koira! Löysikö se? Ai niin, se on Seppo. Niin, ai niin, se on Seppo. No terve Seppo. Seppo, mitä kuuluu? Mä en sinne Vähän kuulu menee. mitään. Näytä ne muut sinun eläinsarja. Joo, täällä on sit taas Random TR. väriä. Sitten Tossa on Peppi Pitkä. Possu. Ja tossa on... Piipa. Piipiipa. 0. Sitten siellä on hymyyn tommonen merkki. Sitten on. Hei! Mikä? Mikä se? Mikä se oli? Näytätkö nimes nyt? Eikö mä? Hei! Näytä nyt se nimi. Mukkolo. Pori. Poppikorva. Hei, sillä on muita. Näytä se minun yksi eläin se. Missä se on? No se on siinä. Tässä. Ismo Kissala. Ismo Kissala. Sitten näytä se minun yksi villager siellä. Missä se on? Hitler. Hitler tuli näytelle. Siinä on Lucky Villager. Mitä se myy? No se myy vähän tommoista kaikkea. Mitä? Vittu, 15 valkoista villaa. Oh! Mut joo, näyttelepä näitä meidän koteja. Siis tässä on myös minun pikkuvelen maailmaa. Ja tälleen. Tässä on sen koti. Täällä on taas kamaa. Täällä se on Random. Huonevarmaa. random. Random. There. Täällä on yläkerta. Miika saa nähdä Hitlerin jossain. Joo. Hei, No. tuolla on toi toinen jätkä. Mikä et? Snoida. Ai niin, tuolla tuo. Lucky Villager. Se on toinen, joka myy potioneet naamaa. Niin. Se on sellainen, haluatko ilmaiseksi näitä? Ottaa niin paljon kuin suurimmaa. Miksi et meet täältä? Lennät vaan sinne ylös. Ai niin kuin se. Ei tarvi mitään portaita. Lalalala. No. Tässä on. Matto, mikä näyttää tässä ihan valkoiselta. Tossa on Hitler. Ei se oo se! Hei, me Jussi sinne toiseen kuoppaan. Sinne kuoppaan, missä se slime on. Ai niin, sinne. Sinne mikä se Wither, silloin se ei ollut enää Hitler. Siis se ei ollut silloin vielä Hitler, se oli Wither. Niin, teki nimensi tämän pojan Random DR:ksi, oli mukana tappelemassa. Mutta joo, tämä oli tämmönen video. Näemme sitten ensi kerralla. Se on moi moi moi.